Hei, minun nimeni on Merja ja kerron teille nyt, kuinka voi hakea opiskelemaan ICT-alaa Oulun yliopistoon. Ensin yleisesti hakuväylistä. Ensimmäisessä yhteishaussa tammikuussa voi hakea englanninkielisiin kandiohjelmiin. Hakuaika päättyy tammikuun 17. päivä kello 15.00. Ja ICT-alan hakukohteita tässä haussa on 3 kappaletta. Ja näitä ovat Computer Science and Engineering, Electronics and Communications Engineering sekä Information Processing Science. Ja tässä haussa voi hakea, jos olet suorittanut tai suorittamassa keväällä 2024 esimerkiksi ylioppilastutkinnon tai IB-tutkinnon. Ja hakijoiden tulee osoittaa englannin kielen taitonsa ja kielitaidon voi osoittaa esimerkiksi, jos on suorittanut ylioppilastutkinnossa pitkän englannin vähintään arvosanalla M, tai jos on suorittanut IB-tutkinnon englanniksi, tai jos on suorittanut hyväksytysti A-tason englannin IB-tutkinnossa. Ja yksi vaihtoehto on osallistua SAT-kokeeseen ja saada siitä riittävän hyvät pisteet. No sitten, myöhemmin keväällä on toinen yhteishaku sekä avoimen väylän haku. Ja näissä on yhteinen hakuaika ja hakuaika päättyy maaliskuun 27. päivä. Kumpaankin hakuun täytetään oma hakulomake ja hakulomakkeelle voi valita korkeintaan 6 eri hakukohdetta. Hakulomakkeita voi muokata haun päättymiseen saakka. Mutta kannattaa huomata, että hakutoivejärjestys on sitova ja sitä ei pysty muuttamaan enää hakuajan päättymisen jälkeen. Ja avoimen väylän haku, se on siis tarkoitettu hakijoille, jotka ovat suorittaneet tiettyjä opintojaksoja esimerkiksi avoimessa yliopistossa. Valintaperusteisiin kannattaa tutustua huolellisesti opintopolussa. Ja siellä on myöskin maininta, mikäli tietylle hakukohteelle tarvitsee toimittaa liitteitä. Ja lisätietoja saa hakijapalveluiden kautta. No sitten menemme tarkemmin ICT-alaan. Oulun yliopisto on edelläkävijä ICT-alan tutkimuksessa. Ja opintojaksoilla tutustutaan esimerkiksi tiedonsiirtoteknologioihin, elektroniikkaan, tekoälyyn, ihmiskeskeiseen digitalisaation sekä lääketieteen tekniikkaan. Ja lääketieteen tekniikassa voi perehtyä esimerkiksi terveydenhoidon diagnosointi- ja hoitomenetelmiin. Ja näissä meidän ICT-alan ohjelmissa voi opiskella suomeksi tai englanniksi. Ja ohjelmista valmistuu hakukohteesta riippuen tekniikan kandeja ja diplomi-insinöörejä tai luonnontieteiden kandeja ja filosofian maistereita. Ja tässä kootusti ICT-alan hakukohteet ensi kevään yhteishauissa. Eli tekniikassa on 3 hakukohdetta ja ne ovat mukana diplomi-insinööri- ja arkkitehtikoulutuksen yhteisvalinnassa eli DIAssa. Hakukohteita on elektroniikka- ja tietoliikennetekniikka, tietotekniikka sekä uutena hakukohteena lääketieteen tekniikka. Lisäksi siellä on tietojenkäsittelytieteiden hakukohde, jossa aloituspaikkoja on 150. Ja tosiaan tammikuun ensimmäisessä yhteishaussa voi hakea näihin englanninkielisiin hakukohteisiin. Näissä kaikissa on 24 aloituspaikkaa. No, toisessa yhteishaussa tekniikan hakukohteisiin pääsee 3 eri valintaväylää pitkin. Ensinnäkin siellä on todistusvalinta, jonka kautta valitaan 80% uusista opiskelijoista. Ja todistusvalintaan voi osallistua, jos on suorittanut lukion pitkän matematiikan ylioppilaskokeen hyväksytysti. Lisäksi siellä on tällaisia kynnysehtoja ja näissä meidän ICT-alan hakukohteissa kynnysehto on vähintään arvosana C pitkästä matematiikasta, fysiikasta
tai kemiasta. Ja pisteitä voi saada äidinkielestä, pitkästä matematiikasta sekä fysiikasta tai kemiasta, kummasta saakaan paremmat pisteet. Sitten meillä on valintakoevalinta PIAssa ja sen kautta valitaan 20% uusista opiskelijoista ja koe järjestetään toukokuun 28. päivä. Kokeessa on pakollinen matematiikan osio sekä vaihtoehtoisia kemian, fysiikan ja tekniikan alan luovaa ongelmanratkaisukykyä mittaavia tehtäviä sisältävä osio. Ja tämä DIAn pääsykoe perustuu lukion pitkän matematiikan sekä fysiikan ja kemian oppimääriin sekä kokeessa mahdollisesti jaettavaan materiaaliin. Ja kolmas tapa tulla valituksi on kilpailumenestys, eli jos on pärjännyt erinomaisesti MAOLin datatähti-kisassa tai tutki, kokeile, kehitä -kilpailussa voi tulla valituksi. Sitten siirrymme tietojenkäsittelytieteiden puolelle ja siellä on kaksi valintatapaa. Ensinnäkin todistusvalinta, jonka kautta valitaan 100 uutta opiskelijaa. Pisteitä voi saada äidinkielestä, matematiikasta sekä kahdesta hakijalle parhaat pisteet tuottavasta aineesta. Ja matematiikka voi siis olla pitkä tai lyhyt. Sitten on valintakoe ja sen kautta valitaan 50 opiskelijaa. Ja koe on toukokuun 27. päivä, eli päivää ennen DIAn valintakoetta. Ja tässä kokeessa ei ole ennakkoon luettavaa materiaalia. Sen sijaan osa tehtävistä perustuu kokeessa jaettavaan aineistoon ja osa mittaa yleistä ongelmanratkaisukykyä. Ja koe järjestetään digitaalisena valintakokeena yliopiston tiloissa. Ja mukaan tarvitset henkilöllisyystodistuksen lisäksi oman kannettavan tietokoneen. Ja tästä valinnasta löytyy lisätietoja opintopolun lisäksi tietojen käsittelytieteiden valintakoeyhteistyön nettisivuilta. No sitten avoimen väylästä tarkemmin. Siellä meillä on kolme hakukohdetta. Ensinnäkin nämä tekniikan hakukohteet. Jos hakee elektroniikkaa ja tietoliikennetekniikkaa, suoritettuna pitäisi olla matematiikan peruskurssi 1, matriisialgebra ja johdatus elektroniikkaa. Ja tietotekniikalla puolestaan vaaditaan matematiikan peruskurssi 1, matriisialgebra sekä ohjelmoinnin alkeet. Tietojen käsittelytieteisiin haettaessa suoritettuna pitäisi olla vähintään 15 opintopistettä tietojen käsittelytieteitä ja näistä vähintään 5 opintopistettä tulee olla ohjelmointia. Ja nämä avoimen väylässä vaaditut opinnot, niin niitä voi siis suorittaa Oulun yliopiston avoimessa yliopistossa. Sitten vielä palataan ensimmäiseen yhteishakuun, jossa on tarjolla meidän englanninkielinen DISE-ohjelma. Ja ohjelma on tosiaan kokonaan englanniksi ja kielitaito täytyy osoittaa jo hakuvaiheessa. Ja jos tulee tätä kautta hyväksytyksi kandiohjelmaa, niin saa samalla opinto-oikeuden vastaavaan maisteriohjelmaan. Ja hakukohteita on siis 3 ja nämä ovat suomennettuna tietotekniikka, elektroniikka ja tietoliikennetekniikka ja tietojen käsittelytiede. Ja valintatapoja on 2 tässä ohjelmassa. Ensinnäkin voi tulla valituksi SAT-pisteiden perusteella. Ja tästä SAT-kokeesta huomioidaan 2 osioita, joita ovat Evidence-Based Reading and Writing ja Mathematics. Toinen tapa tulla valituksi on sitten ylioppilastodistuksen tai esimerkiksi IB-diplooman arvosanojen perusteella. Ja tässä kynnysehtona on se, että hakijalla tulee olla vähintään arvosana M pitkästä matikasta tai arvosana C kemiasta tai fysiikasta. Ja pisteitä voi saada äidinkielestä, pitkästä matematiikasta sekä kemiasta tai fysiikasta. Ja
Minimipisterajat ja muut tarkat tiedot valintaperusteista löytyy tosiaan opintopolusta. Ja kielitaitovaatimuksiin voi tutustua Oulun yliopiston nettisivuilla. Ja lopuksi vielä kootusti muutama vinkki. Ensinnäkin tarkista aina valintaperusteet opintopolusta, hakukohteen tiedoista. Ja toisekseen noudata tarkasti annettuja hakuaikoja ja mahdollisia liitteiden toimitusaikoja. Se järjestelmä tosiaan sulkeutuu ilmoitettuna kellon aikana ja sen jälkeen ei pysty enää tekemään muutoksia hakemukseen. Ja haun lopussa on opintopolussa usein ruuhkaa, joten kannattaa tehdä hakemus hyvissä ajoin. Ja sitä hakemusta pystyy muokkaamaan hakuajan päättymiseen asti. Ja jos on kysyttävää, niin meidät tavoittaa osoitteesta hakijapalvelut@oulu.fi. Kiitos.